Tervetuloa Pohjois-Thaimaaseen. Olemme hyvin lähellä Alpha Superfoods Spirulina farmia. Tämä alue on hyvin kaukana kaikesta asutuskeskuksista. Tätä pikkutietä pitkin on matkaa noin 10-15 kilometriä isommalle tielle. Ja lähimpään kaupunkiin on matkaa 35 kilometriä ja kyseisessä kaupungissa ei ole teollisuutta. Täällä Pohjois-Thaimaassa kaukana kaikesta kasvaa puhtain spiruliina. Tämä alue on lähellä Burman rajaa. Alpha Superfoods Spirulina farmi on kilometrin päästä lähimmästä pikkutiestä, 15 kilometrin päästä lähemmästä valtatiestä ja 35 kilometrin päästä lähemmästä kaupungista, jossa ei ole suurteollisuutta lainkaan. Tuolla takana näkyvä vuoristo toimii pohjaveden lähteenä. Ja tuolla on pelkkää villiä sademetsää, koska tuon vuoriston takana on Burma ja siellä ei ole asutusta satoja kilometriä säteellä. Täällä kasvatetaan Alpha Spiruliina, joka on varmasti puhdasta.